Morjesta. Nyt ollaan susijahdissa. Huomasin tuolla sosiaalisen median Puskan radiossa, että kilometri tästä meikäläisen lempipaikasta, niin olla tunti sitten nähty susi jolkottelemassa. Ja mä ajattelin, että mä lähden vähän katselemaan, tulisiko se vastaan. Toivottavasti ei, mutta voi tulla. Tuolla on tuo mun yksi lempikohteistani, missä mä oon useasti poikennut. Ja saatuani koordinaatit, mä kattelin, että tää pellonreunatie kulkee tiesty tosta noin, sitten menee tuolta, menee kohti tuonne metikköön, just suoraan sinne, missä se on nähty hiippaillaan tällä, kun mettän piruja. Katsellaan, saataisiko morotella surreen kanssa. Tämä alue on semmoista peltoaukeitten väliin jäävä tämmöinen mäkisempää metsäaluetta sitten, missä tämä mettäautotie kulkee. Ja niin kuin nuo hiidekiukaat, niin ne on rakenneltu aikanaan näiden mäkien reunoille. Ja tämäkin metsäautotie täällä näin, niin kulkee kohti semmoista toista mäkeä, missä sitten on useampiakin niitä hiidekiukaita. Ja että täällä on eletty ennen meitä. Kyllä on tosi hiljasta, hienoa. Täällä on kyllä komiaa kuusikkoa. Ja tosi hiljasta on semmonen seutu täällä. Täällä ei mene minkäännäköisiä teitä, isompi tos kuuloetäisyyden päälle. Mä kattelin jo aikaisemmin, että tää polku näyttää aika hyvin kuljetulta kuitenkin, vaikka tää mettä keskellä menee. Ja tuolla vähän matka pääs sitten, niin tuli hirvimiehiä tai muut metsämiehiä vastaan. Ja heillä on jahti nyt alkamassa. Meikäläinen, kun on tämmösi hyvin varustautunut tänne, ei ole minkäännäköistä keltaista väriä, niin mä ajattelin, että mä kävelen takas kotiin päin. Joo. Ehkä parempi se on sillä lailla, ettei tuu metsämiehen ampumaksi kuin suden syömäksi. Kumpi on suurempi todennäköisyys. Mennään takas autoon. Kovi oli jahtimiehet, semmosia epäileväisiä olosia, että mikä kaveri tää oikein on, kun täysin mustissa kulkee täällä ja on kamera mukana. Mutta ei mitään. Tästä on nyt vielä 500 metriä niihin isoihin muinaishautoihin. Tää hieno rinne polveilee kivasti sinne, että tässä on ollut varmaan melko lailla mittava asutus silloin aikanaan rautakaudella. Täytyisi joskus tämän oikein tulla kattelee, kääntelee kiviä, kattelee, ihmettelee, mikä meininki täällä oikein ollut. Näkyykö täällä jotakin ihmisen aikaansaannoksia muutakin kuin nuo valtavat hiidekiukat. Käydään katsoa muuten niitä tässä näin vielä reissu päätteeksi, kun tämä susiretki meni sudeksi. Nyt ollaan päässyt tähän muinaiselle merenlahdelle. Ja ne hiidekiukaat on ollut tässä meren rannalla täällä. Tätä mäkeä, missä on ollut sitä
hurjaa asutusta, niin paikallinen kivikautinen asumuksen pohjiin on löydetty tuolta mittavia kivikautisen aikaisia löytöjä, niin sanotusti, mitä löytyy sitten Satakunnan museosta, niitä esille laitettunakin, niin hylkeen metsästyksessä, kalastuksessa käytettyjä verkkoja, verkokohoja ja muita välineistöä löytyy sieltä museolta. Ja se löytöpaikka on tästä näin verran, että se on niinku tuossa noin 1,5 kilometriä päässä, jos tässä näin Joutsenin siivin pistäisi lentelemään sinne päin. Tosta suuren piirtein, tosta suoraa linjaa tonnoi, sieltä se löytyy. Joo. Siinä sitä on muinaista merenlahtea. Ja tässä mun edessäni on aika lailla komean kokoisia hiiden kiukaita. Yhden teorian mukaan myöskin nämä muinaishaudat, niin olisi ollut sellaisia muinaistulia. Että silloin kun viikinkiaikalla ja muuta, niin aikana olla, muinaisaikana ollaan varoitettu ihmisiä, niin ollaan sytytetty tulet näihin hiiden kiukaisiin. Ja siitä varoitettu rannan asukkaista, rantojen asukkaista, että asukkaita, että siellä on nyt jotakin outoa porukkaa liikkeellä. Ja mikä sitten, kyllähän tämäkin hiidekiuas muinaishauta, niin sen päälle, kun on valkeet laitettu, niin on varmasti näkynyt pitkälle. Käännetään kameraa. Siinä se koko komeudessa. Elikkä tää on joku 6 metriä korkea, 15 metriä halka sieltä. Sen vasemmalla puolella on pienempi ja sitten taas vähän isompi siinä. Hieno ja vaikuttavan näköisiä. Sitten tuolla näkyy vielä, siellä on 3 semmoista pienempää hiidekiuasta, joista yksi on sitten vähän reilumman kokoinen. Eli tässä on tämmöinen oikea keskittymä näitä hautoja, muinaishautoja. Aikas vaikuttava kokoinen, vai mitäs mieltä oot? Joo, eli mun polkuni äsken kulki tuolla, tosta pellon reunaa tonne päin. Ja tätä mäkeä, mä reunoin pitkin tonne sitten. Tuolta tie menee toiselle tonne metsäiselle peltoaukeelle ja taisi ne passimiehet mennä sinne peuran metsästykseen. Siellä pellon reunasta kiva niitä napsia. No. Aika makee. Ja tossa niitä on lisää. Ei näy mun autoa tähän. Onneksi mä jätin se tuohon peltotie sivuun sillä lailla, että ne metsämiehet pääsi mun ohitte, kun tuli yksi auto vielä mun jälkeen. Mä ajattelin, mitä hemmetin liike täällä oikein on. Makee. Aina kun mä täällä seitkailen ja tetsailen, niin mä mietin, että kuin saatana tavalla niitä ihmisiä on täällä täytynyt oikein olla. Että on tommosenkin keo rakentanut aikanaan. Joo, ja näitäkin on tässä nyt monta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hyvin pienellä alueella. Mutta koska tämä video nimeksi tulee Joutomiehen susiretki, niin mä jätän tämä hiirikiukaa tähän lepäilemään kaikessa rauhassa ja hyppää auto, menen tonne lähemmäs sit sitä mestaa, mistä mä ne koodit sai siitä suden nähdystä paikasta. Kiitos ja kumarrus, hiidekiukaat, muinaishaudat, lakki päästä. Se on moro.